No niin, morjesta vaan YouTubessa, sehän huudi täällä jälleen kerran Darksiders 2 imeessä maailmassa. Tosiaankin tällä kertaa mun suunnitelma pelata tää peli loppuun vihdoinkin. Ja sen jälkeen sitten päästäis aloittaa jotakin uutta sarjaa. Mä en vielä päättänyt mistä pelistä, mutta mulla on muutama hyvä vaihtoehto siihen, joista yksi on Dark Souls mahdollisesti. Mä en siitä lupaa vielä mitään, mutta se on hyvin korkealla siellä siinä vaihtoehtona. Ja jees, katsotaan sitä, että onko mitään ostamisen arvoista, ei taida olla. Eikä edes crashattu se kauppia takia. Jes, tää on jo edistystä ja Oossa taisi olla tuo kartta, kyllä. Spacebarista päästään tänne ja toi mun spacebari pitää vieläkin hirveätä mekkalaa, mutta kai mä selviin sen sitten just. Jees. Eli mennään sitten tänne näin. Enterillä fast travelilla. Jees, kyllä me fast travelata. Käydään katsoa mitä täältä löytyy. Mä en yhtään muista mihinkä mä jäin viimeksi. Mutta eikä se selviä tänne suuntaan. Minne vie matkamme? Not so fast, horseman. You're following me. So I am. I will remain here at the tree, should you have need of me on your quest. And dust has a beak for more than corpses, horseman. Follow him, and you will find the key. Follow dust, find the key? Can't be that easy, cruel father. You may be right, Death. The future is a secret even I cannot keep. No voi voi. Elikkä tosiaankin mä avattiin toinen näistä portaalista vai ei? Vai avattiinko toinen portaalista? Joo kyllä, koska toi on sinne Makers-paikkaa, missä on nykyään se Tree of Life, joka muuttuu Tree of Deathiksi. Ja täällä on sitten, mä luulen, että täällä on taivas, vaikuttaa vähän siltä. Tai Eden tai tämmönen. Lost Life. City of Death, saavutus avattu. Hieno! Saavutuksia, mitä on kiva keräällä. Kyllä, tää näyttää hyvisten paikalta. Tai enkeleiden paikalta. I don't recognize this place. Where have you taken me? This place is called Lost Light. It is an outpost, far beyond the gates of heaven. And it is here that the angels have hidden the key to the Well of Souls. Why here? Why not the White City? There are some amongst the angels who would use the key for their own purpose. So it was hidden here to safeguard it from their schemes. Or so they hoped. The well has power over all life. It does. Though I suspect there is more to your question. Go on, Ryder. Ask it. Four never knew of the well. Why was it kept from us? For fear of what you may have done with that knowledge. The Nephilim could not be allowed to ravage creation any longer. They needed to stay dead. Then the well can bring them back. And so we get to the root of it. Yes, the well is the fount of all life. Angel, demon, mankind, even Nephilim. But from their blades they wrought chaos. And from that was born corruption. You were right to destroy them. Hieno. Olin erittäin oikeutettu tuhoamaan kokonaisen kansakunnan sen takia. Sepä hyvä. Ei tarvitse sitten mitään tunnantuskea tulta. Elikkä tää nyt on hieno tää paikka. Taas kiva tekstuurit on suhkot tuo resoluutio, kun tää on suhkot isolta osin konsoliportti tää peli. Tää voisi olla vielä hienompi kunnon tekstuureilla. Mut mä seita ihan komentakaan. Mennään katsomaan mitä täältä löytyy. Tästä ei mun mielestä hirveesti ollut tästä pelistä jäljellä, että olisiko tää taiva sitten, tai tää enkeläinen paikka sitten, demoneiden paikka ja sitten taitaa olla vielä ihmisten tämmönen maapallo siis.
mutta en ole varma. Mä pikkusen katoin näitä walkthroughteja. Kuidea sillä tietää vähän, että mitä mulla on odotettavissa täällä. No tosiaan mä sain mun siverekki rikottua tässä kolmannen kerran vihdoinkin. Ne tuntuu siitä, että ne hajoo aina yhden puolen vuoden jälkeen siverit. Elikkä nyt tuli sitten tilattua ihan uudet kuulokkeet, kun noista vanhoista meni takuu vihdoinkin loppuun. Tai loppu siinä pari viikkoa sitten, niin ei saanut uusia sen piikkiin, niin päätin sitten tilata uudet kuulokkeet kokonaan audiotehnikalla. Samaa mallia mitä mikkikin. Sieltä tuli joku Skyth. Viikate tuli sieltä. Täällä on Vulgrimi. Tämmönen mies. What up, mate? Fresh merchandise. Mitäs täältä löytyy kaikkea? Helpperkille, helpper executin, hyödymättömiä. Toi muuten voisi olla ihan hyvä toi. Uusi viikate. Level 17 viikate ja mä oon level 17. Mun vanha oli level 15 tommonen vihreä. Joo, tää hiilaa tosiaan kun tällä hakkaa, niin se on aina etu. Tossa oli toi väistäminen. Muistelee taas nopeen nää nappulat. Nappulat läpi. Elikkä mitä täältä löytyy? Täältä löytyy... Jatkoon vois katsoa vähän tätä world mappia täältä näette. Minkä kokoneessa tää paikkaa. Tää on... yksi suora tunneli, eli tää ei oo niin moni... monisäikeinen paikka kuin se kuolleiden kaupunki. Eli tässä ei pitäisi kauaa mennä, kun me tää mennään läpi. Kunhan me vaan lopetetaan tämä turha höpiseminen tässä. Ja voitaisiin käyttää hevostakin matkustamiselle. Voisi olla vähän nopeampaa. Täällä on arkku. Käydään katsomaan, mitä arkusta löytyy. Arkusta löytyy kuin showleopardit. Katsotaan sitten vähän päästä. Mikäs toi on? Onko se näkymätön? En tiedä. The book has more pages and Valgrim more keys. Elikkä ton saa sitten auto Book of Death, kun kerää ne kaikki sivut. Mutta sitä mä en tee tässä kuvatessa, mutta sitten joskus offscreenä keräilen kaikki. Koitan hankkia kaikkia tropeja. Ei tropeja kuin achievementtä, liikapelun pleikkarilla. Mitäs täällä on? Täällä ei oo yhtään mitään. Meillä on silta täällä, iso torni. Aika hienon näköinen. Tulee koko haastaa riita. Aha. Korruptio on tälläkin paljon. Sanotaanko suoraan, että mä otin aika reilusti damakea. Mä en yhtään muista, mikä kyykkäpatteri tolle heltipotelilla oli, mutta... hetkinen, hiilaa tulee. Tää nyt ei ole yhtään niinku hauskaa täällä. Au. Tosta eksyy. Aikisi päällä. By Abaddon's eye, it is. To me, quickly. Jaha. Onks se nyt mun padi? Tuosta tommonen. Saa olla aika varovainen tällä vaikeammalla vaikeusta hoidossa.
puolustaa vielä. Jos nyt. Tää nyt ei mene niinku suunnitelmaa. Joku se päälle oli tossa. Jos saataisiin sen yksi näistä hengiltä. Noin. Sitten tää vuoro. Auksista. Tämähän tekee kipiä. Pikku se kamera tekee tässä vai kun tuo kamera on mennyt nyt seineen läpi. Se aiheuttaa pikkusen temppuilla sitä. No niin, saatiin se alas sieltä. Aha. Tosta tommonen. Tosta tommonen. Welcome to Lost Light, Rider. From one warrior to another. Do I know you? I am Nathaniel. I fought beside you at the gates of Eden. Would have died were it not for your blades. But I'm not troubled that you don't recall me. Your thoughts that day were on killing Nephilim. You're of the Hell God. I was. But I guard the Light now. And the Archon. You'll find both in the Crystal Spire. But something tells me you are not here to glory in my master's radiance. What gave that away? How did you come to leave the Hellguard? Abaddon sent me here to watch over the Crystal Spire and the Archon. There is much at stake should the Spire fall. What is this place? An outpost. We call it Lost Light for what we left behind in the White City. Here. We are closer to darkness. And who is this Archon? Lucian is the head of the Scriptorium. Those angels who record all that he sees when he peers into the shadow. The Ivory Citadel holds their records, an archive vast beyond thinking. Where is this Citadel? Lost beyond the mists. Pray your business never sends you there. I'm looking for a key. I would guess that what you seek is no simple key. For that, you should consult the Archon. He sees much from the peak of his spire. I have everything an angel needs. As for you. Yes. Katso taas pikkasen, että mitä täältä löytyy. Arkkainen kritikaarimukki on nee. Defense. Nää vois olla joku ihan okoita. Kone. Defense strength. Eldrakan experience. Muistaa noin. Many hands have wielded this. May yours not be the last. Ostetaan toi. It will serve you. If you serve enough, is enough. Ostetaan noita. Ikkäinen väärä. Potia nyt vaikka. Shine on your path. Sitten mun pitää vielä tarkistaa, että olisiko tää hyvä. Atomfrit Frostwoods. Itse asiassa meillä voisi olla Frost Skite ihan hyvä tähän väliin, koska meidän kumminkin taitaa tehdä Fire Damagea. Ranneaseet nyt.
Damage tippuu pikkusen, mutta saa... Ei muuta tappia. Tule takaisin. Kansi sain takaisin. Joo. Mikä tuo ekuip... Nuo equipment ja equip ja tuo equip. No. Whatever you're here for, the Archon's that way, horseman. Perhaps I have other business. If that business takes you to the kingdom of the dead, you would serve the light to deliver this scroll. All right. What business have you in that land of corpses? I seek an old friend, a lost soul. Where better to look? Take that scroll to the undead court, that they may answer my question. Find the one who guards the throne. He will have my answer. All right. Ja jonkun takia koneen tuuletin huutaa kuin mikäkin. No, ei kai se saada editoitua sitten pois tuosta äänestä. Toivottavasti. Elikkä... Käydään kurkkaa ihan vaan varmoja vuoksi. No täällä päässä jotain ei taida olla. Tuosta ei päästä sitten sisälle. Tuolla on postilaatikko. Tää on se jätkä. Joo. Tuo on se enkelikaveri. Onko täällä jotain? Onhan täällä chesti. Tuolla on tämmönen Vulgrimin kolikko. Eipä ei olekaan. Tää on tää etukottijuttu. Relic of Ragnarok sellemme. Joku sellainen. Chestistä löytyy. Kun vihreät itemit. Oho. Se otti vähän vauhtia toi hevonen tosta pienestä pudotuksesta. Eikö tuolla ei toi? Ympäri. Tässä on ennen. Fuiu. Se vaan hyppää itsestään tosta. Nice. Onko meidän sitten katsoa täältä? Ei mun pitänyt painaa sitä online inboxia. Twitter on delete. Kyllä. Tuon voi deletoida. Ja sitten mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Täällä on VIP. Mä en tää VIP. Kato mitä VIP tekee. Mennäänkö ylös vai alas? Ylös. Hyökkääkö mikään ilkeutus? Mä kimppu. Mä en vieläkään toimi, miksi toi kamera menee itsestään tollaan. Kai siihen joku syy on. Noin, nyt ollaan tornissa. Tuosta löytyy korruptiota. Chesti. Chestistä löytyy chesti. Englannin kieli hienoksi. Chesti, chesti. Arkkuja. Rinta suojus. Aha. Joo. Varovasti nyt. Tänne seita. Ei noin. Ja tuu tänne sillä, että mä saan sut yöky maahan. Joko, se tippui jonnekin. Siivelin muutus tippui, tänne on hyödyllistä. Noin. Fokus oli FPS. Kyllä, ja tuolla on näkää tommonen pommikin. Tää on pömmi. Tästä alas ja
koitan käyttää täältä. Ai kysy. Sitten käytetään täältä. Yksyyni. Käytetään täältä. Potion on ihan vaan varmaa vastustekijä. Tapetaan tuonne pian. Oho. Tuo sattui. No. No. Tää nyt ei oikein suju. Noni. Tänään ei oo mun päiväni. Tarkkaan peli. No. Toi oli jo vähän parempi kompa. Kato. Vahinko löytä. Oli vörtti purata sinne. Ja noin. Jotenkin tää pommi pitäisi saada tolle puolelle, mutta... Onnistuiko se näin? Ei onnistu. Pistäkää. Tollai se onnistuu, mutta se ei taida olla se oikea tapa. Nyt me tultiin taas sisältä hissillä. Nyt saada toi pommi täältä näin niin toiselle puolelle jotenkin sillä, että meidän ei tarvitse tarttua mihinkään tällaiseen. Redemptioni pitänyt ottaa kuin Red Grippi. Olisiko se tällä? Koitetaan. Ei riitä mistään rangia. Mikä se ei oo toi? Totakaan ei pystynyt liikuttaa. Kyllä sitä pitäisi olla mukaan. Pystyykö tästä rosken yli hyppiä? Ei pysty. Toi syttyy heti tulee, jos se heittää. Mitäs sä täällä, harakka? Mulla on sulla jokin idea. Ei taida olla. Mitäkään tää nyt on tarkoitus hoitaa? Kun ei ole mitään hajua. Katsotaan, mitä kaikki skillejä mulla oli. Redemption, ei sit ei oo hyöty. Death Grip, ei oo hyöty. Soul Splitter. Ovella. Ovellaan, ovellaan. Näin se toi. Tarvittiin 2 minuuttia. Fa! Mä oon kaamistusta. Ja tähän näin. Sen takia tossa toi harakka merkkaamista tässä. Tän saa tehty. Tää Soul Splitti tosta. Mennään vihreällä minulla hakemaan täältä. Tämä pommi.
käyn vähän lähemmäs. Olisiko tässä kohti sopiva etäisyys? On. Elikkä ota minä koppi. Sitten mennään tänne. Niin kauas kun pystytään. Siinä Krista heitä vaan pommi sinne. Noin. Kyllä se pusla on ratkaistu. Unohtui kokonaan toi Soul Split skill. Jaa. Joku, tässä on tämmöinen voi kiivetä. Ok. Mä ajattelin, että on vähän pitkä matka kiivetä tuonne ylös tällä juosten. Jees. Mitäs täältä löytyy? Bright lights. Out of the shadows and into the light. I see you, horseman. The things you have done. The lives you have ended. I know why you are here. Then you will give me the key. I have guarded the key for centuries. It is mine, and I will not part with it lightly. Not now. Corruption spreads. In our city, in our hearts. Only I remain pure, a beacon against the darkness. Helpless to push it back. They're not all helpless, Arkham. Perhaps not. After the seals were broken, and Hell's legions loosed upon the earth, many divine relics were lost. One, the Rod of Arafel, could help reverse what has happened here. I dare not retrieve the rod myself. The gates to the White City are closed to any angel who visits Earth. But you are no angel. Acquire the rod, and I will clear a path into my citadel. There you will find the key to the Tree of Life. As for what you will find on Earth, after you face it, even you may curse the name of war. Velipoika kirjoittaa sitten. Level up! Skill point achieved. Sitä tekee. Original weapons and advanced strike. DS-19 ice damage. Sitä. Joo. Mä sanoisin, että me voitais... Au, suonenveto jalassa. Au, näin. Mä sanoisin, että me voitais ottaa... Okay. Mikäs se? Näistä on, että toi... Murderi hiila. Siinä, tuo. Otetaan se, saadaan pieni hiili siitä. Josta on aina apua. Skill point awarded, eikä shield. Jees, eikä täältä löytyy sitten... chesti, joka on violetti. Sitä voi katsoa, millainen se on. Se on... tehdään vaan parempaa damakea sinne, jos voitaisiin ottaa se käyttöön. Se on ihan hieno näköinen. Niin. Tuommoinen roomalais-senaattorin tyylinen. Orhana on juttuja. Portal to Earth. Jaa, eikä päästä maahan. No, mitä sitten turhaa odotella? Lähetään maahan.